hyvinvointia ja terveyttä edistävä toiminta esiin. Monet ihmiset hyötyisivät hyvinvointia ja terveyttä edistävästä eli HYTE-toiminnasta. Tällaista on tarjolla paljonkin, mutta mielekästä toimintaa voi olla vaikea löytää, ja asiakastyötä tekevät ammattilaisetkaan eivät ehdi etsiä, mitä kaikkea on tarjolla. Onneksi oman alueen tarjonta löytyy nyt helposti yhdestä osoitteesta. Taustalla toimii suomi.fi palvelutietovaranto, eli tuttavallisemmin PTV. Kunnat ja hyvinvointialueet kirjaavat tarjoamansa toiminnan suoraan PTV:hen, koska laki näin edellyttää. Muut voivat valita vapaasti, kirjaavatko järjestämänsä toiminnan lähellä.fihin vai PTV:hen, kunhan vain valitsevat yhden paikan, mihin kirjaavat. Lähellä.fistä tiedot siirtyvät myös PTV:hen. PTV:n kautta tiedot liikkuvat automaattisesti moneen paikkaan. Digitaaliselta palvelutarjottimelta useammat asukkaat löytävät alueella järjestetyn toiminnan pariin. Uudet harrastukset tuovat ihmisiä yhteen ja lisäävät rytmiä ja iloa elämään. Eivätkä muut vaivatkaan enää välttämättä tunnu niin suurilta. Ei kun kirjaamaan HYTE-toimintaa näkyväksi.